Joo, hei vaan. Mun nimi on Petra Kouvonen, mä tuun Itlasta, itsenäisyyden juhlavuoden lastenrahaston säätiö. Ja mä oon siellä toiminut ohjelmajohtajana. Nyt me ollaan kyllä ihan kesken esityksen, mutta miten tää nyt on näin? Se ei ollut niinku alussa, mutta ei se mitään. Joo, ei se mitään. Nyt se on alussa, joo. Joo, eli mä oon toiminut ohjelmajohtajan tai toimin sellaisessa ohjelmassa kuin Lapset, nuoret ja perheet 100-vuotiaassa Suomessa. Ja me ollaan pieni säätiö, eli meidän rooli yksin ei ole sillä tavalla valtavan suuri, mutta meillä on ollut ilo ja kunnia saada tehdä yhteistyötä tässä vuosien varrella vuodesta 2013 erinäisten järjestöjen, yliopistojen, kuntien, kuntaliiton kanssa, jossa meidän tehtävä on ollut yrittää luoda erilaisia välineitä, jotka perustuu tietoon ja joita käytännössä voitaisiin käyttää kunnissa ja ylipäänsä työssä lasten ja nuorten kanssa niin, että lasten tasavertaiset elinehdot ei ainakaan mene huonompaan suuntaan, vaan pikemmin parempaan suuntaan nyt, kun tehdään paljon muutoksia hallinnollisesti. Ja mä tuun tänään puhumaan yhdestä tällaisesta työvälineestä, mitä me ollaan tehty, lapsibudjetoinnin iltakoulu, joka on työväline paikallisyhteisöjen moniäänisen pohdintaan ja seurannan tueksi just tässä lapsibudjetoinnissa. Ja kiittäisin jo tässä vaiheessa siis todella hyvin rakennetusta ohjelmasta, että musta tuntuu, että tämä tulee nyt just oikeaan kohtaan tätä keskustelua. Eli tässä on nyt puhuttu siitä, että miten se tietopohja rakennetaan sillä tavalla, että siellä kunnassa pystyttäisiin tekemään jatkossakin sellaista työtä, jossa lasten ja nuorten asiat ja niiden just niin kuin lasten oikeudet olisi etunenässä. Ja nyt sitten siirrytään ehkä siihen vaiheeseen, että ikään kuin se tietopohja on yksi asia, mutta se on vähintään yhtä tärkeää, että miten sitten siellä käytännössä tehdään, jotta muun muassa esimerkiksi nuoret ja muut kansalaiset olisi mukana siinä keskustelussa. Ja me ollaan nyt tehty sellainen pilotti, jonka perusteella nyt sitten tämä iltakoulumalli on nyt yksi sellainen esimerkki, mitä voisi ajatella siihen. Voisin vielä ehkä sanoa sen, että ITLA on mukana tässä LAPE-ohjelmassa myös toisen tällaisen työvälineen kanssa, eli siinä matalan kynnyksen palveluiden kokonaisuudessa, niin meillä on tällainen kuin näyttöön perustuvat vanhemmuuden tuen, hoidon ja vanhemmuustaitojen työkalupakki, jossa on sitten taas sitä näyttöön perustuvaa tietoa siitä, että miten vanhempia voi tukea varhain. Jopa sillä tavalla, että se palvelu on ehkä välikätenä niin, että ne voimavarat siellä perheessä sitten kantaa pitkällä tähtäimellä. Mutta nyt tähän lapsibudjetoinnin iltakoulumalliin. Ensinnäkin voi kysyä, että miksi me tarvitaan sitä yhteistä pohdintaa. No ensinnäkin niin siihen on kiinnitetty ihan kansainvälisestikin huomiota, että meillä saattaa käydä meidän järjestelmässä niin, että myönnetään liian vähän resursseja lapsille ja nuorille tarkoitettuihin palveluihin, koska meillä on ollut niin laaja paikallinen itsehallinto, joka mahdollistaa sen. Ja ehkä kyse ei ole myöskään ihan vaan siitä, että myönnettäisiin liian vähän resursseja, vaan myös ihan se, että tehdä se näkyväksi, että minkälaisia resursseja ja ehkä myös se, että suhteessa muihin alueisiin, kuntiin, valtakunnallisesti pystyttäisiin vertaamaan sitä, että millä tasolla se oma alueen resurssointi on, miltä se näyttää. Eli siinä on jo ihan sellainen tarve taustalla. Ja sitten voi tietenkin sanoa, että meillähän on myös lainsäädäntö tänä päivänä, jos ajattelee uutta kuntalakia, ei ihan uusi enää, niin vaatii myös sen, että tämä on yhteistä, tämä budjetointi. Se ei ole niin kuin vaan virkamiesten ja päättäjien omaisuutta, vaan se on oikeasti koko kunnan ja myös kansalaisten asia. Eli on tärkeää, että saadaan mukaan
kaikki pohtimaan sitä, että mihin investoidaan. Tästä lähtökohdasta ITLA sitten aloitti 2014 tämän pilottihankkeen, joka kulki nimellä 100 investointia lasten oikeuksien näkyminen kuntien budjetoinnissa. Me pilotoitiin tätä kolmessa kunnassa. Meillä oli mukana Imatra, sitten meillä oli Utajärvi ja sitten meillä oli Hämeenlinna. Tehtävänä oli määrittää, miten YK:n lapsen oikeuksien sopimuksen sisältö konkretisoituu kunnan toiminnassa ja selvittää tilastojen ja rekistereiden avulla, mitä palveluita kunnissa tuotetaan ja mitkä ovat niiden käyttämät resurssit näissä kolmessa kunnassa. Ja siinä meillä oli mukana sitten Itä-Suomen yliopiston terveystaloustieteiden laitos, joka auttoi meitä siinä työssä, mitä oikeastaan on ilosta nähdä, että THL nyt tekee paljon sitä työtä, mitä he joutu tekemään. Eli kokoamaan sitä valtakunnallista vertailutietoa sieltä sun täältä palasista, mitä nyt sitten ollaan tekemässä niin kun, enemmän saatavilla olevaksi sinne, toivon mukaan sinne sähköiseen hyvinvointikertomuksen laadintaan. Mutta siinä meillä oli tosiaan sitten ammattilainen mukana, joka auttoi tässä valtakunnallisen tiedon keruussa, mutta mikä oli ehkä sellainen vielä tärkeämpi oli se, että hän yhdessä näiden kuntien talousihmisten kanssa niin auttoi sitä kuntaa hakemaan niitä samoja tietoja indikaattorikohtaisesti, eli siinä käytettiin näitä kansallisia hyvinvointiindikaattoreita, jotka täälläkin on ollut esillä, niin sieltä kunnasta. Eli koottiin sellainen tietopaketti, missä oli sitten toisaalta indikaattorikohtaisesti pystyttiin katsomaan, mikä on se koko maan tilanne ja sitten oli se oman kunnan tilanne. Ja hyvin silleen niin kuin sanotaan sellaisella asenteella, että se pyrkimyshän oli, että ne kunnat itse tuottaisi tätä tietoa niin paljon kuin mahdollista. Eli että tämä tutkija oli vaan sellainen välikäsi siinä. No sen jälkeen, kun tällainen tietopaketti oli luotu, niin tarvittiin tietenkin se, että se viedään sinne kuntaan ja keskusteltavaksi. Ja siinä jatkuu tämä tehtävä, eli siinä oli tämä, että käynnistetään se keskustelu, miltä se näyttää se oman kunnan tieto, kun vertaa sitä sitten siihen valtakunnalliseen tietoon indikaattorikohtaisesti. Ja siinä meillä oli sitten ITLA, eli meiltä yhdessä Kuntaliiton yhden tutkijan kanssa, niin käytiin joka kunnassa ja esiteltiin sitten sitä tietopakettia, mutta silloinkin niin, että se tarkoitus oli, että se kunta itse nimeää henkilön, joka sen esittelee. Eli tarkoitushan ei ole, että joka kunnassa ei voi olla joka vuosi tutkija, joka tulee sinne auttamaan, vaan että sitä ruvetaan tekemään sitten niin kuin ihan itse. Ja tämän pohjalta sitten niin ITLA lupasi, että me luodaan ohje, jolla sitten olisi mahdollista toteuttaa tämän tyyppistä keskustelua ja toimintaa. Ja siinä yhteydessä on sitten syntynyt tämä lapsibudjetoinnin iltakoulu. Ja tätä keskustelua hän käynnistetään nyt parhaillaan ja mä tuun kohta näyttämään tässä vähän esimerkkejä. Mutta meillä oli myös kolmas toimija mukana hankkeessa, eli Pelastakaa lapset ry, joka toimii ohjausryhmän koordinaattorina. Ja he toi myös tähän, oikeastaan voi sanoa, tässä pilottivaiheessa, niin just tämän osallisuuden, nuorten osallisuuden vahvasti mukaan. Heillä oli Lapsuudella arvo-niminen projekti, jonka puitteissa he järjesti Imatralla tällaisen keskustelun, mihin lasten ja nuorten hyvinvointiin liittyvät tärkeät henkilöt oli mukana, eli siinä oli kaupunginhallituksen puheenjohtaja, lasten ja nuorten lautakunnan edustajia, kaupunginvaltuuston edustajia ja sitten virkamiehiä ja sitten oppilaita itsellään. Ja siinä käytiin sitten keskustelua näistä tärkeistä aiheista. Toinen tällainen esimerkki, joka on nyt ihan äskettäin toteutettu, on juuri niin kuin näin moniäänisesti ja ehkä vielä moniäänisemmin, niin oli tässä äskettäin Hämeenlinnassa, kun Hämeenlinna järjesti Vaikeudet voitoksi lasten ja nuorten lautakunnan seminaarin, jossa ikään kuin sitä edellisen lautakunnan perintöä vietiin sitten eteenpäin nyt uudelle lautakunnalle, että siellähän, niin kuin Markku tuossa sanoi, niin
yksi lautakunta jakaantuu nyt sitten kahteen. Ja että tämä perintö saataisiin sillä tavalla kuitenkin menemään eheänä ja moniäänisenä eteenpäin. Ja mä ajattelin, että jos mä onnistun, niin mä näytän ihan vaan esimerkinomaisesti, että miten siellä Hämeenlinnassa tämä toteutettiin. Se toteutettiin ehkä vähän sillä tavalla hämeenlinnalaisittain, eli siellä ei käyty ihan indikaattorikohtaisesti, niin kuin meillä oli se tietopaketti läpi näitä asioita. Mutta se, joka oli mun mielestä niin valtavan hyvä siinä, oli se moniäänisyys. Ja mä ajattelin, että tämä on aivan huikeeta, että näin voi saada salin täyteen niin kuin eri edustajia. Niin mä näytän pienen pätkän tästä. Siitä se löytyy. Ensinnäkin tervetuloa. Ja minua kiinnostaa ensimmäiseksi semmoinen kysymys. Jos ajattelet omaa kokemusta tästä kuluneesta lautakuntakaudesta, niin mistä sä, Helena, olet erityisen ilahtunut, että tämä asia eteni tai tässä asiassa saatiin aikaan tai ylipäänsä, mistä sä olet omasta liikkeellistäsi ilahtunut tässä lautakunnassa? Minulla oli sellainen henkilökohtainen onnistumisen kokemuksen tunne syntynyt siitä, että meinasi lapsi mennä pesuveden mukana, eli oli jotain leikkauksia jälleen kerran. Ja sitten siellä oli tämä skeittiparkki, että meinasi mennä sinne. Sitten se nostettiin siellä esille, että voisiko tähän nyt sitten kuitenkin vähän rahaa laittaa. Ja sitten oli vielä, olin ollut yhteydessä niihin skeitaryyn ihmisiin, että joo, että hekin on valmiita jotain rahoitusta siihen laittamaan. Näin me saatiin pelastettua. Se tuntui kauhean hyvältä, koska aika paljon on kuitenkin ollut tällä kaudella sellaista, että on vaan niin kuin leikattu. Ollaan oltu leikkauksen keskellä. Tämä oli sellainen. Joo, eli tässä oli nyt näitte Tom Angelin, joka oli otettu moderaattoriksi tähän iltapäivään, ja tässä hän haastatteli lautakunnan puheenjohtajia, ja näin sitten käytiin kokonainen sellainen kierros, että oli lautakunnan puheenjohtajat, oli nuoret, oli saatu vanhempia mukaan, ja sitten oli saatu myös ammattilaisia mukaan. Ja kaikki vuorollaan sai reflektoida sitä, että miltä se heidän Hämeenlinna näytti 4 vuotta taaksepäin. Eli tässä tehtiin ehkä vähän toisinpäin kuin siinä meidän mallissa, missä me ensin käsiteltiin niitä ikään kuin faktoja ja tilastotietoja ja sitten käytiin sitä keskustelua. Mutta ne otettiin sitten ne faktatiedot tuolla lopussa ja mä menen vielä sinne, koska mun mielestä Markku otti siinä, joka oli sitten toimi siellä virkamiestehtävässä, niin hän otti hyvin esille sen, joka tässä mallissa on ehkä se kaikkein oleellisin asia. Mä näytän vielä sen kohdan. Teemo ja sen jälkeen Markku ja sitten Päivi Rauta tulee tänne. Ja minä puhutan heitä sitten. Tässä ajatuksena on se, että tässä nyt vähän niin kuin evästetään seuraavaa toimikautta. Katsotaanpas ensin, mitä Markulla on mielessä. No niin, ensinnäkin kiitos tuli mielenkiintoisesta keskustelusta. Tämä niin itsellekin tekee hyvää, todella hyvää olla kuuntelemassa teitä, jotka on todellisia kokemuksia. Norsulutornissa häärään, niin aina varmaan todellisia kokemuksia. Otetaan nyt ensiksi meidän pitkäaikaiset tavoitteet. Tämä lautakunta teki silloin valtuustokauden alussa, tehtiin tämmöinen puitesopimus tai palvelusuunnitelma. Mä katkaisen tämän nyt tähän. Siis se, mikä mun mielestä, miksi mä halusin näyttää ton, oli se, että tärkeää tuossa keskustelussa oli paitsi se, että se oli hyvin moniääninen, niin kuin mä tuossa sanoin aikaisemmin, niin oli se, että siellä sitten oikeasti mentiin siihen, että mitä silloin 4 vuotta sitten ajateltiin, että olisi ne tärkeät asiat, ne investoinnit, mitä meillä on, mitä me niin kuin ajateltiin, että tämän kauden aikana pitää saada tehdyksi. Ja sitten ikään kuin reflektoitiin sitä, että onko näin tapahtunut, ja sitten mietittiin myös eteenpäin. Eli tässä toteutui just se, niin kuin,
yhdessä miettiminen ja pohtiminen, jonka pohjalta sitten myös ne päättäjät ehkä toivon mukaan pystyy tekemään niitä päätöksiä vähän viisaammin ja myös niin, että kansalaisten ääni on kuultu. Ja mä oonkin kirjoittanut tuohon, että muotoa tärkeämpää tässä on kuitenkin loppujen lopuksi se keskustelun avaus. Eli näen nyt kahtena tällaisena esimerkkinä siitä, että miten moniäänisesti voi saada mukaan tätä porukkaa keskustelemaan siitä, miten investoidaan kunnassa. Mutta jos nyt kuitenkin sitten haluaa ihan tietää, miten tämä lapsibudjetoinnin iltakoulu on ajateltu, niin voi käydä tutustumassa siihen esimerkiksi Anna ääni lapselle -kampanjassa. Nyt meillä on vaalivaikuttaminen yhdessä Lastensuojelun keskusliiton ja monien muiden järjestöjen kanssa. Ja ollaan siinä tehty tällainen infograafi siitä, ja sitten löytyy myös Itlan sivustolta www.itla.fi ja 100-vuotisohjelma, sieltä löytyy myös tämä ohje. Mutta mä ihan lyhyesti esittelen, mikä se järjestys siinä on, ja vähän sitä tehtävän jakoa. Eli se ajatus siinä on se, että siinä numerossa 1 kunnassa virkamiehet oikeasti ottaa tehtäväkseen luoda sellaisen tietopaketin, joka mielellään saisi pitää sisällään sitä omaa tietoa siitä, että miten indikaattorikohtaisesti on onnistuttu tekemään tai mitä on tapahtunut vuosien varrella, ja sitten siihen viereen sitten sitä valtakunnallista tietoa. Se vaatii jonkun verran kaivamista, jonkun verran työtä, mutta sitten siitä näkee aika hyvin, ja sitten kun sitä keskusteluttaa, niin me esimerkiksi kun me pilotoitiin, niin tuli aika mielenkiintoisia asioita, että saatettiin ruveta miettimään, miksi esimerkiksi, muistaakseni Imatralla, niin kävikin ilmi, että perheet ei ruokaile yhdessä. No siitä syntyi aika hyvä keskustelu siitä, että mistäköhän se saattaa johtua. Ja sitten ruvettiin miettimään, että voisikohan se johtua siitä, että tuohon koulun vieressä on just avattu toi McDonald's. Että ehkä se ei ole ihan järkevää. Että mitä sille voisi tehdä. Eli siitä syntyi niin kuin oikeasti niin ne indikaattorit sai niin kuin ikään kuin elämän siellä. Ja siksi olisi tärkeää tehdä se pohjatyö hyvin, ja mä kannustan myös tätä puheenvuoroa, joka oli täällä, että tekisi sen myös eläväksi. Että ne indikaattorit olisivat sellaisia, että myös ne nuoret pystyy ottamaan niihin kantaa. Että tämä olisi sellainen virkamiestyö. Sitten tuo kakkoskohta, niin siinä on tärkeää, että sit olisi oikeasti siellä kunnassa se vastuuhenkilö, joka ottaisi sen tehtäväkseen, että sen paketin, miten sen sitten haluaa esitellä, onko se PowerPoint-muodossa tai mieluummin ehkä jossain infograafissa. Hämeenlinnassa oli mahtava esimerkki siitäkin, että oltiin haastateltu lapsia. Kysyttiin lapsiltakin vähän, että niiden harrastuksista, ja sitten näytettiin niitä videoita. Eli niitähän voi käyttää vähän eri tavalla. Ja Markku toimi siellä tietenkin ihan luontevana vastuuhenkilönä, mutta että tällainen varmaan löytyy muualtakin. Ja sitten sen jälkeen olisikin sitten se tehtävä, että saa sitten sen porukan yhteen, ja mielellään just noin laajasti tietenkin, että siellä olisi näitä, että kun mä sanoin esimerkiksi siellä oli nuoria, niin mikä mun mielestä oli myös hienoa oli se, että siellä ei ollut vaan nämä pärjäävät nuoret, vaan siellä oli oikeasti saatu myös mukaan niitä, jotka Markku nostikin sen esimerkin tässä aikaisemmin, että oli esimerkiksi nuori, joka oli ollut 1,5 vuotta kotona. Että ei ollut opiskelupaikkaa, ei ollut työtä ja oli ihan syrjäytymisvaarassa. Ja sitten miten hän oli löytänyt sen polun takaisin. Että tällaisiakin oli saatu mukaan keskustelemaan, oli hienoa. Ja sen jälkeen toi viimeinen kohta, eli se mitä oli tuossa, mitä Markku sitten teki tuossa keskustelussa, eli seuratkaa tuloksia. Että jos on ollut tavoitteita, niin päästiinkö niihin ja mitä on jäljellä, mihin pitäisi panostaa seuraavalla kaudella. Eli mä kiitän tällä, ja tämä on nyt tällainen yksi tapa, jolla ehkä tätä kaikkea tietopohjaa, mitä nyt kehitetään, mahdollisesti voi strukturoida vähän sitä työtä siellä kunnassa, miten se saataisiin elämään ja yhteiseen keskusteluun. Kiitos. Kiitos Petra. Nyt olisi mahdollista taas kommentoida, kysyä. Kiitoksia. Semmoinen varmaan hyvä sanoa tuosta Itlasta, että sanoitko sä, että sen perustajajäsenethän on
sosiaali- ja terveysministeriö ja lastensuojelun keskusliitto. En sanonut, mutta et sitä hyvä. Tavallaan niin kuin, se liittyy niin kuin tähän STM. Mutta niin kuin sitä voisi nyt seuraavaksi miettiä sitä maakunnan kun kontekstia jatkossa. Että mitenkä tämä tämmöinen budjetointi-iltakoulu ja tämän tyyppinen vuorovaikutteisuus, miten se sitten lähtisi toimimaan siinä maakunta niin kuin, olosuhteissa, että olisiko se niin, että jokainen kunta käy näitä tämmöisiä keskusteluja ja tuottaa siitä jotakin aineksia, koska taas niin kuin, maakunta on niin iso alueellinen kokonaisuus, että siinä ei välttämättä nämä tämmöiset yksittäiset keskustelut toimi. Et siinä tarvitaan sitä niitä yhteispintojen luomista. Ja toisaalta sitten tietysti maakunnalla on, ainakin tulisi olla joku omakin lasten ja nuorten vaikuttamisen konsepti lainkin mukaan, että millä tavalla se sitten kiinnittyy siihen maakunnalliseen lapsibudjetointikeskusteluun. Joo, tosi hyvä huomio. Eli se unohtuu sanoa tässä, että nyt oli esimerkkejä ei ollut esimerkiksi Utajärveltä, että siellä jo oli mielenkiintoista se, että kun on kuntayhtymiä, niin miten sitä arvostettiin tosi paljon sitä, että järjestettiin tällainen keskustelu, jossa oli niin kuin eri kuntia, jotka ei oikein ehdi sillä tavalla niin kuin epävirallisesti käymään tällaista keskustelua. Ja se samahan tulee todellakin toteutumaan vielä enemmän just tämän maakunnan ja kunnan tason välillä. Eli että tämän tyyppisiä keskusteluja tarvitaan tai jonkunlaisia rakenteita. Ja jos tämän tyyppistä pystyy hyödyntämään, niin ilman muuta niin siinä tulee olemaan sellainen kehityksen paikka. Onko muita kommentteja tähän väliin? Ei. Kiitos Petra